Tällä kertaa olemme Jukajalla, 1800-luvun loppupuolella rakennetussa pohjalaistalossa. Marjo Tuomaalla perheineen on asunut täällä 10 vuotta. Aluksi kaikki sujui rauhallisesti, mutta jo ensimmäisen vuoden jälkeen talon asukkaat ja siellä vierailleet ystävät saivat huomata, että talossa on joku muukin. Rinnan tilan historia ulottuu 125 vuoden taakse. Silloin valmistui tilan päärakennus ja viereen nousi talousrakennuksia, maanviljelyä ja karjaa varten. Tilalla on myös pitkät perinteet hevosten kasvatuksessa ja talon ullakolta on löytynyt ravipalkintoja 1900-luvun alkupuolelta. Tuolloin tilalla oli suhteellisen paljon palkkatyöläisiä, joita jouduttiin irtisanomaan 60-luvulle tultaessa. Useilla talossa työskennelleillä ihmisillä on tarinoita sen erikoisista ilmiöistä. Tiesitkö sä jo taloa ostaessa, että täällä tapahtuu outoja asioita? Itse asiassa mä kysyin siltä entiseltä omistajalta, juotiin kahvia ja yhtäkkiä mä kysyin Reinolta semmoiselta vanhemmalta mieheltä, mä ostin tän, että onko mahdollista, että täällä kummittelisit, ootko koskaan kuullut mitään? Ja niin hän sitten vaan sanoi, että no, joka myrskyy tämmöisessä vanhassa talossa, ovet kolisee ja paukkuu, että ja naureskeli sitten, että onko oikeasti, ja hän ei sitten vastannut sen enempää. Aivan. Mitkä oli ensimmäiset oudot tapahtumat täällä talossa? Itse asiassa varmaan semmoista enimmäkseen varmaan askelia ja ovien aukeamisia ja semmoisia hyvin konkreettisia, että ovi ei aukea vain pikkusen, vaan ihan kokonaan, vaikka lukot on vaihdettu ja on uusia ovia ja uusia lukkoja. Ja onko naapurit tai kyläläiset kertoneet mitään juttuja tästä talosta? On tästä puhuttu kuulemma. Tuolta Koskenkorvalta tuli huhu, että 30-luvulta saakka palvelustytöt on puhunut, että täällä tapahtuisi kaikkia omituista, mutta onko sua ja sun perhettä pelottanut täällä? Ei. Meillä on kiltti kummitus. Selvä. Tää on otettu varmaan semmoinen 5-6 vuotta sitten kesällä tässä pihassa. Ja tänne olisiin tämän talon syntyperäinen asukas ottanut tyttärensä kameralla. Ja hän sitten laittoi mulle tulemaan viestiä ja valokuvaa eteenpäin, että tähän nyt tuli tämmöinen valkoinen ystävä, ja hän on tietysti närkästynyt ja vienyt sen valokuvausliikkeeseen, että onko negatiivissa tai filmillä ollut jotain vikaa. Ja kyllähän siellä oli tuumannut sitten Pirkolle, että ei ole ollut, että se näkyy niin negatiivissa kuin sitten tässäkin. Ja aika me katseltiin tuota kuvaa, niin tuosta samasta kohtaa talon nurkasta pääsee tämän talon alle, että siellä on yksi kivialan kivi, jonka saa siirrettyä pois ja sieltä pääsee tämän talon alle. Että ehkä se sieltä sitten tuli. Eli täältä yläkerrasta on kuulunut niitä askeleita. Joo, täältä niitä yleensä on tavannut kuulua, että niin alhaalla ollessa sitten kuuluu. Joo. Sun miehellä oli jännittävä kokemus näihin askeleihin liittyen. Joo, keskellä yötä se hyppäsi sängystä ylös, kun kuuluu askeleita. Ja mä sanoin, että ei siellä ketään ole. Hän oli ihan varma, että on. Ei se täältä ketään löytänyt, mutta edelleenkään hän ei usko näihin asioihin. Mä kysyin monta kertaa, että mikä ihmeen takia sä sitten lähdit sinne. Että lapset ei asunut täällä vintissä silloin, että oli ihan kylmillään. Ei ole sitten vastannut. Askeleet vaan kuuluu. Askeleet kuuluu. Sun lapsilla on ollut täällä mielikuvitusystäviä. Kaikilla on ollut ja aina on öisin käynyt sitten niiden huoneissa, milloin istuskelemassa. Ja on ollut kilttejä ja tyhmiäkin. Onko näillä ystävillä ollut jotain yhteneväisiä piirteitä? On semmoinen, että kaikki on aina yöllä käynyt sotkees lasten huoneita. Täällä tuvassa on tuntunut yöllä kylmiä kohtia. Mitä täällä on tapahtunut? No täällä on just niin vessaan kuljetaan tämän tuvan läpi ja sitten yöllä kun pimeäs tulee, niin on semmoisia kylmiä tai lämpöisiä niin kuin aaltoja. Tai ei ne ole aaltoja, ne tulee sillä lailla. Et kun sä kävelisit jonkun hengitykseen tai tuntuu iholla ja tuntuu kasvoilla ja niitä helposti haluaisi väistää sitten yöllä. Että niin. Miten lapset suhtautuu? Ne käy yöllä vessassa kyllä kaikki, että niitä ei pelota, mutta niin. Mä oon vanhalta, se on ehkä lasten mielikuvitusta ollut sitten aikana, kun on sanonut, että he näki jonkun siellä istuvan. Kunnes itse koen itse saman, että niin. Että ei seisy kukaan vieressä, vaikka lämmin henkeys tuntukin. Että niin. Sulla on täällä tilalla hevosia.
ja paljon ulkorakennuksia. Onko näissä muissa rakennuksissa tapahtunut mitään outoa? Kyllä meillä on ollut täällä Heinäladossa ja sillä on tallirakennuksissa paikkoja, missä ihmiset ei viihdy eikä halua tulla. Ja kengittäjä ainakin kertaalleen on tosiaan katsonut parhaaksi lähteä pois paikalta. Että niin aikansa silmiä räpsyteltyä ja katsomua ohi, että mikä valo häntä häikäisee, niin juoksi ulos. Ja mä tulin perässä, että mikä sun tuli, niin hän sanoi vaan, että no kun hän ajattelee, että valo häikäisee silmiä ja sun takana on sellainen vaalea iso hahmo. Ja kun aikansa räpsyttää ja se ei lähde pois, niin hän sitten katsoi parhaaksi itse häipyä paikalta. Onko täällä jotain muita pelottavia paikkoja? Meillä on toi Heinälato tuossa takana, että siellä ei koskaan kukaan viihdy. Että niin kaikki tallitytöt, joita useita on ollut, niin samaa sanoa, että he tykkää mennä hakemaan puruja ja heinää talvella ja pimeällä ylipäätään sieltä. Että. Miten sä reagoit, kun Marjo kertoo, että täällä talossa tapahtuu kummia? No ensin mä olin kauhean epäileväinen ja semmoinen vanha talo ja vanhan talon natinat, mutta kuitenkin mielenkiinnolla kuuntelin. Mikä oli sun ensimmäinen kokemus täällä? Varmaan semmoinen, kun mä olin hoitaessa lapsia, kun isäntäväkin lähti katsastamaan autoa. Ja mä olin lasten kanssa tuolla olkkarissa katsomassa elokuvaa. Ja sit mä kuulin ihan selvästi täältä, kun ovi kävi. Ja mä näin ihan selvästi jonkun hahmon meni tuosta ovelta. Mä ajattelin, no nyt ne tuli kotia. No mä tulin katsomaan, ei ketään näy. En mä tiedä, kuka tuli sisälle, mutta joku tuli. Sulla oli myös toinen kokemus täällä. Joo. Aamulla, mä olin täällä yötä ollut ja Marjo lähti viemään aamulla lapsia hoitoon. Sitten hetken päästä mä nukahdin uudestaan ja sitten kuulin selvästi lapsen askeleet, paljaat jalat, jotka meni mun siitä tuosta sängyn ohitte. Mä tulisin katsomaan, nousin ylös katsomaan, että jäikö joku kotiin, mutta eikä ketään. Sitten Marjo tuli, mutta veikö ne kaikki? Sä oot, joo, kyllähän vei. Mä menin vaan kananlihalle, että jotakin, joku käveli mun ohitte. Marjo ja Saara lähtevät tilalta ja medio Maria Pennanen saapuu paikalle. Hetken kuluttua hänen arvionsa rinnan tilan vanhasta pohjalaistalosta. Medio Maria Pennanen tutustuu taloon. Hän vierailee paikassa ensimmäistä kertaa, eikä hänelle ole annettu siitä ennakkoon mitään tietoa. Ja tässä on sellainen vanhempi mies, joka tässä istuu. Sillä on pussihousut, semmoiset vanhan ajan vähän pussihousut ja henkselit ja oikein vähän kauhtuneet huonot henkselit ja vähän huonot hampaatkin. Mä oon vanhaa, tässä on ehkä lasten mielikuvitusta ollut sitten aikana, kun on sanonut, että he näki jonkun siellä istuvan. No, mä saan positiivisen tunteen. Joo, mä saan hyvin ei mitään pahaa. Ei, mä saan hyvin positiivisen tunteen, että ei semmoista ei. Ja samoin täällä ikkunassa on. Täällä ikkunassa on myös tämmöinen valkoinen. Se voi olla energiapallokin tämmöinen. Luulen, että täällä ulkonakin myös niin jotkut on nähnyt tässä liikettä tässä pihalla. Sitten mä kuulin ihan selvästi täältä, kun ovi kävi. Ja mä näin ihan selvästi jonkun hahmon meni tuosta ovelta. Mä ajattelin, no nyt ne tuli kotia. Tässä liikutaan tässä pihalla. Isäntä käy katsomassa niin kuin rakennusten kuntoa. Joo, näin se menee. Ja näitäkin, mitä on tässä lähistöllä tässä pihapiirissä. Joo, kun mä tulin tänne yläkertaan, ja mä kiertelin täällä äsken yksikseni, niin tällä kohtaa on hyvin voimakas semmoinen energia, että tulee semmoinen tunne, ja että täällä todellakin täällä rakennuksessa hyvin paljon liikkuu henkiä. Ja sitten tuli voimakas tunne, että mun pitää niin kuin tämä ovi avata tässä, joka on. Mä avasin tämän oven, niin kuin nyt yleensä ovi avataan, niin ihan tässä oven edessä niin oli hahmo, joka oli tämmöinen utunen niin kuin harmaa. Siis ihan tämän oven edessä, mutta siitä ei saanut niin kuin selvää, että hiukan niin kuin, täytyy sanoa, että vähän niin kuin hätkähdytti. Mm.
Mä ymmärtäisin, että se olisi naishenkilö ollut. Ihan tässä näin. Tässä. Tän oven avasin tässä. Tulee semmoinen tunne, että alkaa niinku... Ja mähän olen myös transsimedio, että tulee semmoinen tunne, että mä voisin mennä vaikka transsiin tässä. Täältä voi kuulua myös ääntä, vaikka täällä ei lapsia olisi. Ja kuuluukin. Sitten kuuluu ihan selvästi sen lapsen askeleet, paljaat jalat, jotka meni mun siitä tuosta sängyn ohitte. Ja sen mä tiedän, että täällä niinku semmoinen kirskunta-ääni voi joskus kuulua. Se on nimenomaan kirskunta-ääni. Huokailuja myös voidaan kuulla täällä jostakin huoneesta tai tilasta. Nimenomaan huokailu on se. Täällä pitäisi pitää ovet kiinni. Pyydetään, että se laitetaan kiinni. Nyt on parempi. Nyt on parempi heti. Kyllä. Tää tulee koko ajan pään alueelle se, niin kun, se voimakas semmoinen tunne, että mä en tiedä, onko sitten ristiriita ollut ja, tai jotain sellaista täällä asujien kanssa, mutta hyvin voimakkaita tunteita. Mulla tulee nyt täältä. Ja semmoinen kaulan alue, että tiedäks mitä mulle tulee tässä, ihan kun joku olisi hirttäytynyt tai jotain semmoista. Semmoinen tunne tulee tässä. Täällä on myös joku hyvin herkkä lapsi asuu tällä hetkellä tässä rakennuksessa. Ja hän näkee tota, täällä liikettä. Hän saattaa nähdä, että ja hänen vuoteen vierelläkin mä ymmärtäisin, että käydään. Ja aina on öisin käynyt sitten niiden huoneissa, milloin istuskelemassa ja ne on ollut kilttejä ja tyhmiäkin. Ja se on ihan totta, mitä hän sanoo, että hän näkee ja eikä ole pelottava, vaan on ihan semmoinen suojelija. Niin sä mainitsit lapselle jotain enkeleistä. Niin, enkeleitä, että myös enkeleitä tänne on pyydetty tai täällä on enkeleitä. Tuolla on muuten hauska aave tuolla, tuollainen patsas pieni. Mm. Mä luulen, että tämä tila, semmoinen tunne tulee, että tämä olisi ollut isompi jossain vaiheessa ja sitten tämä on pienentynyt. Ja jostakin lama-ajoistakin on selvitty. Siellä on jossakin vaiheessa ollut aika vaikeaa. Mutta täältä on joku rakennus, joka on purettu ilmeisesti. Että tota, tässä jossakin lähellä pitäisi olla. Millaisia tehtäviä sä antaisit mulle täksi yöksi? No kyllä mä antaisin ton yläkerran sulle, että jos sulla on rohkeutta ja uskallusta mennä sinne yläkerran sohvalle istumaan. Selvä. Tehdään näin. Ja nähdään huomenna. Nähdään huomenna ja katsotaan, minkälainen yö sulla on ollut. Mulla kyllä tulee tässä huoneessa sellaisia fiiliksiä, että kun tuli kylmä käden ympärille, se oli kuin käden puristus. Että sitä kylmää aivan kuin joku puristaisi sua kädestä.
On taas tällainen pääsarkupaikka. Se on joukkoja. Jos mä oon hetken täällä yksin. Pelottavaa, mutta ei mitään pahaa. Mulla on sellainen fiilis. Kylmää, mutta... Tulee vähän niin kuin... toisen alueelle. Jätetään rauhaa. Seuraava aamu Jukajalla. Naiset kokoontuvat keskustelemaan havainnoistaan talossa ja sen ulkopuolella. Maria, mitkä asiat jäivät tästä kodista päällimmäisenä mieleen? Tämä hahmo, niin se oli kyllä semmoinen niin sykähdyttävä kokemus, että vieläkin tuntuu semmoiselta... Mutta se oli hyvän tahtoinen, että ei siinä mitään, mutta se, että kun se tuli niin yllättäen, kun oven avaa ja sitten tuli myös, kun sitten lähdettiin pois sieltä, niin tuli tunne, että pitää se ovi sulkea ehdottomasti. Että sain tunteen siitä, että olisi naishenkilö, joka pitää huolta tästä paikasta ja liikkuu täällä. Ja jotenkin jonkun lapsen luona hän käy usein niin sängyn vierellä siinä ja tuo semmoista turvallisuutta ja jotenkin... Mä en ole ollenkaan yllättynyt sun sanoista, että niin moni on kertonut kuulleensa ja nähneensä ja kaikki on nähnyt valkoisen. Joo. Ja kukaan ei ole pelännyt, niin kuin mä taisin hänelle eilen mainitakin, että meillä on kilttikummitus. Joo. Täällä. Että meillä on hyvä henki, ja joka pitää, niin kuin mä joskus, kun lapset on paljon puhunut, kun heillä on ollut kavereita ja on tämmöinen, joka käy öisin heidän huoneissaan, niin kuin mä hänelle kerroin. Joo. Niin mä oon kysynyt, pelkäättekö te, niin kukaan ei pelkää, että niin äiti se suojelee meitä. Joo. Et se on tämmönen, niin mä oon ajatellut tämmönen hyvä, että niin mä sanon, että kyllä me kaikki täällä mahdutaan olemaan. Joo, kyllä. Hyvässä yhteishengessä. Niin. Sitten mä tuossa alhaalla, niin tuossa kun on toi keinu, niin siinä mä näin semmoisen herran, joka istui siinä. Ja mä kuvailin sitä eilen sitten sitä herraa, että mä en tiedä, onko toi keino tähän taloon kuuluva vai onko se tänne tuotu jostain, mutta kumminkin se on hyvin mieluisa paikka ollut tälle herralle, joka siinä on ollut sitten. Että. Ei ole talon oma tuoli, mutta täällä on ihan samanlainen ollut ja se oli rikki tuolla vintissä. Jaha. Ja kun me tää ostettiin, niin mä oon mun mummaltani Koskenkorvalta saanut tupaan tulieslahjaksi keinutuolin, kun mä sanoin, että mä tarvin tänne keinutuolin. Mä en tiedä, miksi mä en ole ikinä tykännyt istua keinutuolissa, mutta mä halusin keinutuolin. No niin, joo. Että niin. Joo. Myös sitten täällä pihapiirissä, niin mä tiedän, että tuossa pihalla liikkuu joku herra. Usein, ja sen saattaa jotenkin aistia ja nähdäkin sitten, että kun on vähän hämärämpää ja sillä tavalla. Onko sulla siitä tietoa? Itse asiassa, niin mä oon ajatellut, että sillä, että ollaan puhuttu, että osa ihmistä näkee täällä naisen ja osa näkee miehen. Joo, kyllä. Ja kummastakin on, että mä oon ajatellut, että täällä on kumpiakin, että en mä täällä ihan yksin ole. Niin, se, joka täällä sisällä on, niin olisi nainen. Mutta se, että niin usein sitten ulkona silleen, niin ne on miespuolisia, mitä mä ajattelen. Joo, sillä juuri lailla. Näin. Joo. Mutta ihan mielenkiintoista, teillä on täällä ja teillä on suojelijat täällä, ja jotka ovat pitävät huolta ja kun sitten vielä ihanaa, että sä hyväksyt sen ja teidän perhe hyväksyy sen, niin silloinhan kaikki on hyvin. Marjo Tuomaalan perheen elämä tilalla on jatkunut entiseen tapaan. Piirin vierailun jälkeen Marjosta on tuntunut,
että erikoiset tapahtumat ovat lisääntyneet talossa. Useat vieraat ovat kertoneet kuulleensa puhetta tyhjistä huoneista, ja joillakin on ollut öisin tunne siitä, kuin joku olisi pitänyt kädestä kiinni. Talon viimeinen renki joutui lähtemään tilalta 60-luvulla töiden loputtua. Hän kuoli pian lähtönsä jälkeen epämääräisissä olosuhteissa Vaasassa. Hän asui aikoinaan talon yläkerrassa ja istui vapaa-hetkinään usein alakerran keinutuolissa.